Tervetuloa Kauppakeskus Selloon. Seuraavaksi on luvassa hyvä ikääntyminen onnellisena 100-vuotiaaksi. Jees, lähdetään seuraamaan, mitä salissa tapahtuu tänään. Juha Metso ja mä oon Espoon kaupungin perusturvajohtaja eli sosiaali- ja terveystoimen kippari. Miksi Espoot sopii hyvinvointiteeman kantajaksi? No, täällä on nuorekas ja muutoksiin herkästi innostuvaa väkeä ja uudenlaiset ajatukset on hyvä täällä viedä eteenpäin ja ne saa vastakaikua. Mitä hyvinvointi merkitsee teille? No, se on sellaista rikasta elämää oman lauman jäsenten, läheisten ihmisten kanssa ja sopivasti haasteita ja semmoisia vaikeuksia, joita voi voittaa ja päästä eteenpäin. Oikein paljon kiitos haastattelusta. Kiitos. Onko teillä tässä välissä mitään kommenttia sanoa näistä hierojista? No, ainakin ihanalta tuntuu, että kyllä tämä on hyvin. Siinä on kyllä kova kohta siinä kohta. Eikö se ole? Mites siellä päässä? Onko teillä kaikki hyvin siellä? No hyvin. Entäs siellä ikäihmisten? Tää tekee oikeasti aika hyvää. Jukka Louhia, Espoon vanhustenpalvelun johtaja, ja mun roolini on nimenomaan tuoda näitä vanhuksiin liittyviä tämmöisiä toiminnan ja kulttuurin ja yhteistyön design-välineitä mukaan. Onko VDC-vuosi antanut mitään tämmöisiä hyviä ideoita ja ajatuksia parantaa näitä palveluita, mitä täällä on? Otetaan palveludesign niin kuin oman suurennuslasin alle ja mietitään, että miten voidaan niin kuin muotoilla, niin kuin designata palvelua. Ei siis pelkästään kahvikuppia tai kahvikannua designia, vaan niin kuin miten se palvelu olisi tämmöinen kokonaisuus, liukumäki tai mikä se on. Miten onnellisuus merkitsee sinulle? Onnellisuus on syy elää minun mielestä. Joku sanoo, että rakkaus on tärkeintä, mutta eikö onnellisuus on nyt yksi osa sitä, että kyllä mikä ei ole niin tärkeää kuin onnellisuus. Mahtavaa. Kiitos tosi paljon haastattelusta. Kiitos itsellesi. On kuule tämmöiset ihan opiskelukamerat täällä. Ei olla ihan sitä maikkaritasoa vielä. Oikein positiivinen tilaisuus ja erityisesti mä pidin Louhian esitelmästä. Ainakin tämä aihe oli hyvin kiinnostava. Antoisa päivä ja kaiken lisäksi sitten tapasin vanhan ystäväni. Positiivisuus on se, joka pitää ihmisen kauan hengissä. Todella tyytyväinen kuulemaani ja näkemääni. Korttipakka. Pelaatteko korttia? Pelaamme aika usein. Ja onnellisuuteen siihen liittyy se, että on hyvä terveys ja huono muisti. Oi hyvänen aika. No niin, mahtava päivä täällä Sello-salissa. Tänään tosiaan tapahtunut paljon kaikenlaista, ollaan saatu mahtavaa palautetta ihmisiltä, kävijöiltä siis. Ja tosissaankin jatketaan samalla meiningillä eteenpäin ja nähdään syksyllä uudestaan. Kesä jatkoja kaikille. Moi moi!